Joo, no niin. Anteeksi. Mitä? Eli mä tein tätä niinku ruokaa, niin sitä mä säästin, kun mä kameran niinku kiinni. Okei, okei. Kato, teema on päivystys. Mikä paikka? Mikä paikka se on päivystys? Oliko se sama kuin Päivystys. sairaala tai jotakin terveysasema? Joo, päivystys. Miksi mä menen päivystykseen? Miksi mä en mene terveyskeskukseen? Koska jos sulla on esimerkiksi sydän kipeä tai jotakin, niin kuin se kovasti tai niin kuin semmoinen. Okay. Sinä et voi odottaa seuraava päivä. Niin, joo. Ja on ilta. Esimerkiksi jos kello on jo 9 illalla ja terveyskeskus on kiinni. Joo. Joo, kyllä. Mä soitan mihin? Päivystykseen. Sano. Päivystykseen. Kyllä, päivystykseen. Mä menen mihin? Päivystykseen. Okei. Okay. Mä käyn missä? Päivystyksessä. Kyllä. Joo, ja missä sä olet? Tai missä mä olen nyt? Ole päivystyksessä. Kyllä. Onko vaikea sana? On vähän. Se on uusi sana mua. Okei. Päivystyksessä. Joo, olen päivystyksessä. Milloin sä et mene päivystykseen? Milloin et mene? Mikä sulla on, että sinä et mene päivystykseen? Se. Esimerkiksi jos mulla on pääkipeä. Ei, se ei tarvitse. Niin, se riippuu. Esimerkiksi jos on jotakin pääkipeä, se voi odota seuraava päivä tai jotain. Kyllä. Kyllä. Seuraava on eikö on auki. Joo, se ei ole kiireellinen asia, joo. Ei joo. Pääkipeä tai flunssan oireita, nuha esimerkiksi, joo, yskä, kyllä, joo, mulla on pääkipeä tai ehkä yskä, flunssan, tavallisen flunssan oireita, joo, okei, kyllä. Kyllä, eli jos minä voin odottaa seuraava päivä, joo. Hei, no milloin mä menen sitten päivystykseen? Milloin menen, kato. Odota. Katsotaan kuvia sun kanssa. Ihan hetki. Mä poistan ensin nuo sanat, lauseet. Okei. Okay. No niin, kato. Tässä kuvassa. Hei, mikä ongelma voi olla? Mikä sulla on, että sä menet päivystykseen? Kyllä. Semmoinen. Mikä se sanoo? Haluatko nähdä tekstin? Joo. Ja joo, hetki pieni. Okei. Okay. Eli tässä oli se, kato, lista. Lista. Tämä. Haluatko lukea sen äänen? Lue kaikki. Jatkuva. Jatkuva. Rytmi. Rytmi. Hairio. Okei. Mitä se tarkoittaa? Katsotaan. Nyt. Jatkuva. Mitä jatkuva? Jatkuva. Se jatkuu. Jatkuva.
Se ensimmäinen kuva, se tulee niin kuin. Se ei loppu. Joo, kyllä, ensimmäinen kuva. Joo, tämä ei loppu. Rytmi, häiriö, eli mitä sydän, mitä tekee sydän, lyö. Semmoinen sähkö tuommoiseen, Joo. mikä se on? Sinun sydän esimerkiksi lyö kovaa, Joo. tosi nopeasti, tai sitten Kiitos. hitaasti. Joo, mitä sinä puhut, kun sinä soitat päivystykseen? Hei. Hei, mulla Okei. onko se sydän? Joo, mulla sydän. Mulla Joo. sydän niin häiriö. Okei. Onko Mulla on sulla? rytmihäiriö. Joo. Mi häiriö. Joo. Sydän Sydän. lyö. Mitä Sydän sydän lyö. tekee? Lyö. Sydän lyö Hitaasti. hitas. Okei. Joo, hitaasti. Kyllä. Ja sulla on ehkä huono olo tämän takia. Joo, sydän lyö hitaasti. Rytmihäiriö tai liian nopeasti. Liian nopeasti. Joo. Ja jatkuvasti, jatkuva koko ajan. Joo, ei loppu koko ajan tämä rytmihäiriö. Onko okei, Linda? Ymmärrätkö sä? Joo. Okei. Tiedätkö, missä on sun sydän? Joo. Joo, kyllä. Joo. Ja yleensä, jos sä oot terve, jos sinä olet terve, se lyö normaalisti. Joo, ei hitaasti, ei nopeasti, kyllä. Okei. Sitten tämä. Voisitko lukea? Voi maksaa rinta tipu. Joo, mitä tarkoittaa voimakas? Anteeksi, voimakas. Joo. Voimakas rinta tipu. Se on Rinta. tuolla. Voimakas. Voimakas. Rinta. Pieni hetki. Mä näytän sulle kuvan. Mulla olisi kuva. Tässä se oli. Eli rinta. Hetki pieni. Tässä rinta. Kipeä. Joo. Voimakas. Tosi. Mitä? Punainen. Voimakas. Voi. Tosi paljon kipuja. Joo, se kyllä voimakas, eli kipeä tosi paljon sun rinta. Okei. Okay. Ja sä soitat tai menet tai mitä sä teet? Soita ämpäisiä. Joo, sä soitat päivystykseen. Kyllä, joo. Tai sitten ehkä heti ambulanssi tulee Joo. sun kotiin. Kyllä, okei. Eli tämä rytmihäiriö, sydän Sitä, lyö joo. nopeasti, liian nopeasti, jatkuvasti, koko ajan. Joo. Sitten tämä rinta. Voimakas Voi makas rinta kipu. kipu. Kyllä, joo. Mulla on rintakipeä tosi paljon, sä sanot. Joo, rintakipeä tosi paljon, ehkä sydän. Kyllä, okei. Aha, entä tässä kuvassa? Tässä kuvassa. Tämä on röntgenkuva ja Se luu, mikä se tapahtuu? joo, on murtunut. On murtunut, kato. Joo, luu on murtunut, kyllä. Eli
Katsotaan nyt tuota tekstiä hetki pieni. Okei. Okay. Missä on sopiva sana? Onko tämä murtuma? Murtuma. Murtuma, joo. Eikö niin? Kyllä, kyllä, joo, murtuma. Mulla on mitä? Mulla on murtuma. Joo, ehkä minä en tiedä. Mitä tapahtui? Ehkä sinä kaaduit. Joo. Mitä? Esimerkiksi katula on liukas. Joo. Katuin. Kyllä, on tosi liukasta. Oli Joo. tosi liukasta ja mä kaaduin. Kaaduin. Joo, ja ehkä nyt mun jalka, mitä? Mun jalka on murtuu. Nut. Kyllä. Murtunut. Joo. Joo. Mun jalka tai mun käsi. Joo. Tai joku muu, ehkä polvi tai en tiedä. Mun jalka on ehkä murtunut. Joo. Kyllä. Okei, ja sitten toi rinta. Mulla on rinta. Rintakipu. Joo, rintakipua kyllä, tai rinta tosi kipeä. Joo. Tosi kipeä, voimakas. Tänne on tullut, kuka on tullut? Tui? Mikä oh, sun nimi on? Moi. Joo, mä Joo. olen Tui. Ah, Tui, okei, okay. Tui, tervetuloa. No niin, Tui, voisitko sä lukea nyt vaikka tämän, kato, runsaasti. Voisitko lukea ääneen tämän? Näetkö sä? En. Runsaasti. Et näe. Aha, okei. Okay. Runsaasti vuotava haava. Eli mulla on haava. Mitä tarkoittaa vuotava ja runsaasti? Vuotava. Mitä haavasta tulee? Mitä tulee? Tuleeko maitoa haavasta? Ehkä kahvea? Mitä haavasta tulee? Linta, Twi. Tulee. Haava. Aha. Haava on vuotava. Joo, hetki pieni. Tässä on kuva, missä tässä. Tässä, odota. Joo, tämä on haava. Ja haavasta tulee, ei maitoa. Mitä veri. Tulee? Verta. Verta. Kyllä. Joo, mitä tarkoittaa Tui runsaasti? Runsaasti. Onko se vähän vai paljon? Paljon. Runsaasti, kyllä. Paljon. Joo. Tulee paljon verta. Ja sinä menet mihin, Tui? Sairaalaan. Kyllä, päivystykseen. Joo, päivystykseen, jos on ilta. Koska teema on tänään päivystys. Tai viikonloppu. Joo, ja sinä et voi odottaa seuraava päivä. Joo, ja tulee paljon verta haavasta. Kyllä. Mitä sä puhut, kun sä soitat päivystykseen, Tui? Mitä puhut? Mitä puhut? Sinulla on haava. Mitä sä sanot? Hei? Hei, mulla on haava. Missä? Sormissa. Sormessa, okei. Okay. Sormessa. Joo. Haava. Ehkä tosi iso, onko? Joo, on iso haava. Okei. Okay. Joo. Haava vuotaa paljon verta. Kyllä. Se vuotaa paljon verta.
Kyllä. Kyllä. Ah. Koko ajan. Joo. Joo, koko Että ajan. sä et voi tehdä mitään. Auta Kyllä. minua. Joo. Kyllä. Kyllä. Ja sä menet päivystykseen. Okei. Sitten olisi sana tapaturma. Kato. Tapaturma. Esimerkiksi kotona sun asunnossa on kaksi kerrosta. Kato nyt tätä. Kato tätä kuvaa. Kaksi kerrosta ja mitä sä näet? Kato. Mikä sana? Laskea Tämä. porta. Portaat, kyllä. Onko sulla kotona, Twi, Linda, portaat? Ei, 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 okei. ei. Okay. Mulla on vain yksi kerta. No okei, Kerros. kyllä. Ja mullakin on vain yksi kerros. Mutta kato, mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Mä kaatua. Miten sä sanot? Mä Lasken. kaaduin. Kaaduin. Missä? Portaat. Lattialla. Portaista. Portaissa. Joo. Hei, mä kaaduin portaissa äsken hetki sitten. Kyllä. Ja nyt. Ja mitä? Ja mitä? Okei. Kaaduin. Ja mitä? Mä kaaduin portaissa. Joo. Ja mitä? Mikä paikka on kipeä? Jalka ja polvi. Esimerkiksi, joo. Koko jalka tai polvi, sitten ehkä pää ja ehkä sulla muitakin oireita. Joo. Eli soitat kyllä päivystykseen. Joo, koska sinä et voi odottaa seuraava päivä. Okei. Hyvä. Katsotaan vielä tätä tekstiä. Ootapa. Se on alkuperäinen teksti. On vaikea, kyllä. Kato. Lue. Tui. Luetko tämän? Jatkuva. Jatkuva verenvuoto. Joo. Voisitko selittää? Jatkuva. Jatkuva nenän veri vuota. Joo, eli nenä. Nenä. Ja mitä nenästä tulee? Mitä? Ei maitoa, ei kahvea. Nenästä. Mitä tulee? Veri. Verta. Verta. Joo. Jatkuva. Mitä tarkoittaa? Tui. Jatkuva. Jatkuu. Jatkuu. Jatkaa. Joo. Se jatkuu. Se jatkuu. Eli koko ajan. Joo, verta tulee ja tulee ja tulee. Joo, eli Kyllä. loppu. Joo, ei lopu. Kyllä, se jatkuu. Hyvä. Eli mitä sä puhut päivystyksessä tai kun soitat päivystykseen? Hei. Tui. Hei, mun nenä vuotaa verta Okei, mun nenä vuotaa jatkuvasti. verta. Joo, jatkuvasti. Kyllä, non-stop, että ei lopu se. En tiedä, mitä tehdä. Apua. Kyllä. Okei. Sitten oli se voimakas vatsakipu. Mitä sä puhut, Linda? Voimakas vatsakipu. Sä soitat päivystykseen. Mitä puhut? Mulla on voi makas vasta kipua. Kyllä, joo. Mulla on voimakas vatsa kipu, tai mä sanoisin, että mulla on voimakasta vatsakipua. Joo. Joo, entä yksinkertaisesti? In a simple way. Yksinkertaisesti. Mitä sanot?
Mulla on. Mikä paikka, Kipiä? Mikä paikka? Vatsa. Mulla on. Vasta, Kipiä. Joo, vatsa tosi, koska voimakas, tosi kipeä. Joo, en kestä. Mä en kestä sitä enää. En kestä. Joo, tosi kipeä. Mä en voi odottaa. Kyllä. Linda, luetko vielä tämän? Se on tosi vaikea tämä. Lue. Siemättä äkillinen kipu. Joo. Kuka tietää? Sietämätön. En mä tiedä. Minä en kestä. En kestä. Tämä siitä tarkoittaa. Sietämätön. Eli minä en kestä. En. Joo. En kestä sitä kipua enää. Sietämätön. Äkillinen. Tui. Äkillinen. En mä tiedä. Yhtäkkiä tuli. Nopeasti yhtäkkiä tuli. Sinä et ole odottanut. Yhtäkkiä. How to say in English? Suddenly. Yes. Joo. Äkillinen. Semmonen kipu, jota sä et ole odottanut. Joo. Ja sä et voi kestää sitä. Tosi kipeä. Ja se jatkuu. Okei. Mitä sä puhut Tui, päivystyksessä? Tai kun soitat päivystykseen? Mitä sä sanot? Mikä paikka ja millaista kipua? Puhu. Ole hyvä. Mulla on sietämätön. Okei. Akillista. Sta kipeä. Okei, sietämätöntä. Joo. Äkillistä. Kyllä. Vatsassa. Kipua vatsassa. Joo, tosi hyvä. Ja on tosi vaikea tämä lause. Joo, mulla on sietämätöntä äkillistä kipua vatsassa. Kyllä. Tai yhtäkkiä. Mitä? Yhtäkkiä tuli kipua. Joo. Vatsa tosi, tosi kipeä, että en kestä. Yhtäkkiä se tuli. En tiedä, mistä se tuli. Miksi se tuli. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kyllä. Otetaan sitten tämä. Linda, luetko tämän? Tämän. Heikinä, missä se? Joo, se. Kyyn perun. Purema. Kyllä. Kyyn purema. Ahaa. Kuka puri sua? Onks mulla kuva? Odota. Joo. Kyllä. Käärme. Kyy, käärme. Mitä käärme teki? Pura. Puri. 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 Joo. Se puri. Tämä tapahtui. Ehkä 2 tuntia sitten, tai 1 tunti sitten, tai 15 minuuttia sitten. Joo. Ja sinä soitat, tai tulit päivystykseen. Puhu. Kyy tai käärme. Mitä teki? Kyy pure mua. Joo. Kyy puri. Se loppui, tapahtui. Joo. Ei nyt, ennen. Kyy puri. Ketä? Minua. Ketä? Minua, kyllä. Mua, minua. Kyy, käärme, puri, minua. Joo, ja sinä menet päivystykseen heti. Joo, okei. Kiitos. Onko liian vaikea, Tui? Linda? Onko tosi vaikea tämä? Vähän vaikea. Vähän vaikea, okei. Okay. Mutta minä yritän kyllä selittää kaikki. Kyllä. Koska tämä teksti on oikea, semmoinen aito, alkuperäinen internetistä.
Joo, ja yritän selittää teille, mitä tarkoittaa, milloin sä menet päivystykseen. Ei flunssan takia, ei nuhan takia, ei yskän takia, et mene. Joo. Tämä, tui, luetko? Voimakas. Voimakas allerginen. Reaktio. Reaktio, okei. Okay. Esimerkiksi, kato, mulla on tässä, olisi, missä se oli kuva, mies, ahaa. Näettekö tämän miehen? Miten me? Näettekö? Odota. Tämä mies. Joo. Ja hänellä on paha allerginen reaktio. Joo. Mitä minä puhun, kun soitan päivystykseen? Mitä puhun? Mulla on pahkinat allergia, mutta ruokalla on pahkinat, mutta ei tietä. Okei, sä et tiennyt. Joo, sä et tiennyt. Okei, mä en ole tiennyt, että mä oon allerginen pähkinöille. Joo, ja mitä sulla on nyt, kato, kasvot tai en tiedä? Kasvot ja silmät ovat, tai on turvannut. Sinä voit sanoa, on turvannut, joo. Turvotuksessa on turvannut, kyllä. Joo. Esimerkiksi huuli, joo. Tämä voi olla tosi iso. Joo. Tai sitten kieli. Joo. Ja se on henken vaarallista. Ihminen voi kuolla. Kyllä. Kyllä. Se on vaikea hengitä. Joo. Kyllä. Kyllä. Elikkä se semmoinen paha allerginen reaktio, joo. Kun sä oot ehkä syönyt sitä, miten mä sanoisin, että sitä sä oot syönyt, mitä ei pitäisi syödä sinulle. Sinun. Kyllä. Okei. Katsotaan vielä. Linda, voisitko lukea? Luetko tämän nopeasti? Nopeasti alkanut hengitys, vaikeus. Joo, eli mikä ongelma nyt? Se on nopeasti ja se on alkanut nopeasti. Okei, okay. Yhtäkkiä nopeasti alkanut. Mitä? Eli on vaikea mitä tehdä? Puhua, hengittää, syödä. Mitä on vaikea? Vaikea hengittää. Kyllä. Minun on vaikea hengittää. Tai minun miehen on vaikea hengittää, apua. Kyllä. Joo. Jos sinun on vaikea hengittää, ehkä sä et pysty soittamaan. Tai ehkä sun naapurin, mun naapurin on vaikea hengittää. Kyllä. Ja se on alkanut tosi nopeasti tai yhtäkkiä. Kyllä. Kiitos. Tui. No, mitä me otetaan? Otetaan vaikka tämä. Aivo. Aivohalvaussoireet. Tiedättekö mikä se on? Aivohalvaus. Aivous on päällä. Okei. Okay. Aivoinfarkti. Joo. Aivoinfarkti. Kato.
tässä kuvassa. Mulla on, sä voit katsoa mitä oireita. Joo, aivoinfarkti esimerkiksi. Kato, tämä, näetkö sinä minut nyt? Kamera, toimiiko se? Tiedättekö, että tämä on, näettekö? Joo, tämä on suu. Joo, suupieli. Kato, tämä suupieli. Joo, ja se suupieli, toinen. Eli kato, tämä on ensimmäinen suupieli ja tämä on toinen. Ja tämä toinen roikkuu. Kato, joo. Tässä on ensimmäinen suupieli ja tässä on toinen. Eli näin. Tui, kato, Linda. Joo, nyt on normaali tämä, okei, okay, mutta jos on näin. Okei. No niin, tämä on. Tämä siis kertoo siitä, että voi olla se ehkä 99%, ehkä, en ole varma, en ole lääkäri, mutta se voi kertoa siitä, että on aivoinfarkti. Se on heti soitat hätänumeron. Joo, kyllä. Tai sitten ihminen ei puhu normaalisti enää. Ei. Joo, se puhuminen on vaikeaa. Joo, hänelle. Kyllä. Tai sitten, kato, tämä toinen käsi on heikompi. Heikko. Ymmärrättekö tämän sanan? Joo. Tässä kädessä on voimaa, joo, on hyvä, mutta toinen käsi on heikompi. Ahaa, okei. Voi olla aivoinfarkti, jos hänellä on näitä oireita. Kyllä. Entä tässä kuvassa? Mikä sulla on, että sä soitat päivystykseen? Huimausta. Joo, kyllä. Huimaus. Joo, huimausta, kyllä. Tai voit sanoa, ehkä mua pyörryttää tai mulla on huimausta, kyllä. Joo, joo. Ja sinä et voi odottaa seuraava päivä. Kyllä. Tui. Jos sulla on vaikka nuha, soitatko päivystyksen? Ei. No, miksi? Kerro miksi. Miksi et soita? Miksi et soita, jos on nuha? Koska voi odotan seuraavaa päivää. Kyllä. Joo, se ei ole kiireellinen asia. Ei ole niin kiireellinen asia, kyllä. Jos sulla on vaikka jalka murtunut, soitatko sä päivystykseen? Jos sä oot sitä mieltä, sä luulet, että jalka on murtunut. Jalka. Hetki pieni. Joo. Soitan päivystykseen, koska kyllä. En voi kävellä vai tehdä mitään. Joo. Ja sinulla on punoitusta. Mitä tarkoittaa punoitusta? Punoitusta. Ei keltainen väri, ei musta. Punoitusta. Mikä väri? Ei valkoinen. Punoitusta. Ei mitään punoitusta. Mikä väri? Jos mulla on punoitusta esimerkiksi tässä kuvassa. Kato, punoitusta. Eli mikä väri? Onko valkoinen, onko punainen? Punainen. Kyllä. Onko punainen? Joo. Ja jos sinä näet, että ahaa, punainen väri, joo, eli sinä puhut, että on punoitusta. Joo, tuli punoitusta esimerkiksi. Jos on allerginen reaktio, sitten myös tuli kutinaa,
kutittaa. Ah, kutina tuli. Ah. Joo, kutittaa, kyllä. Punoitusta, kutina. Esimerkiksi jos allergia, kyllä. Okei. No niin, hyvä. Eli soita päivystykseen vain, jos sinulla on kiireellinen asia, että jos sä et voi odottaa, mitä seuraava päivä. Kyllä, se on päivystys. Illalla, yöllä, viikonloppuna. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.